Siitä starttaa matka kohti Pipolätkärukaa. Jännä kakat hoidettu pois alta ja tota, nyt lähdetään sitten kohti tuota pääeventtipaikkaa, eli Rukaa. Meillä on tässä semmonen vähän reipas 3 tuntia ja tota, sit kauppareissu siihen päälle. Ollaan siis mökillä joskus tuossa 5-6 aika. Jes, ei muuta kuin tervetuloa mukaan Pipolätkärukaa. Ai, viimeinen 50 kilsaa ja tota, ilta alkaa laskeutua ja kohta päästään kaupan kautta mökille. Päästään tästä vielä. Ilo muuttuu ja saadaan rockit raikaa ja ehkä muutama olut siihen. Täällä ollaan Kuopion juustoportti. Ei tullut ihan kertanykäisyllä Klaukkalasta Kuusamoa, mutta kovaa vauhtia tulos. Vaan sauna lämpee ja kaljat kylmää, niin tätä puolen yö aikaa varmaan siellä. Katsellaan. Kyllä se niin on, että kauas on pitkä matka. Mikä äijät buugi? Ihan hyvä buugi. Nyt mennään. Let's go! Jei! Sit the fuck! Pitäisikö vissi mailaa ottaa mukaan? Luulet, olisiko se mitään järkeä? Ei. Jotain huikaa. Ai, kummiskin warriori. Teipit kunnos. Antakaa sakkoa, saatana! Sakkokassa 1 000. Kyllä Pipolätkä eri. Noniin. Vähän jännittää. Jännittääks muita? Vittu, mä oon ihan paskana. Mä en oo herännyt. Mä rauhoitan. Ja mitä meidän tähtipelaajat? Monta no, laitat tänään? Pari pörssää. Sä lupasit 3 äsken. No kolme vähintään. No pari kolme vähintään. Hieno. El Henrikon le chauffeur. Beer assistant? Onks kaljaa mukana? On. Meillä on kaveri takakotti. Jari, mikä meininki? No mitä hittoa? Lähetään kattoo mitä tää on ja yritetään pysyä hengissä. Lähdetkö pelaa lätkää? Ai nyt heti vai? Siellä, tsekatkaa missä on möykky. Möykky on pantu takakotti. Tää oli muuten aika hyvä istu. Ei oo mitään kuitaa ollu. Sieltä möykky on vapautettu, kaikki muut voi lähteä himaan. Jari, mikä fiilis? No hitto, kun miljoona jännistää. Fiilistä on, että ei muuta kehi. Ei muuta kuin release the rabbits.
toivottavasti teitä ei tuu enempää. Ei tuu enempää. Hei! The NHL Adventure ja Pipo Lätkäruka. Let's go! Tätä ollaan menossa, nyt ollaan täällä. Hei. Pitkästä aikaa vähentää actioni, niin on tää helvetin siistiä. Vaikka olo on vähän semmonen kuin pampil heikko jäällä, mutta tota, kyllä tää tässä. Kuitenkin on hiton makea. Mäkin näin juurella ja ilmakin on ihan jees. Huikee meininki ja tästä lähtee. Huikee viikonloppu tulla. Meillä on sellainen aina möykkykin kaivettu esiin takakontista. Ai vittu, vähän koo käsiä. Ei oo mitään hätää. Näikö kun oli käsiä? Jalat loppu kesken kyllä. Game 1. Vaat pari eteen heti. Kukaan ei olisi uskonut tätä.
Mut hei, täällä mennään ja kohti seuraavaa. Nyt täytyy käydä pikku pissellä. Nakkikiskolle hakkaa vaan hampaita. 6-3. 6-3! Ja yksi on oma. Oma. Täysikäs! Kaks potkumaalia ja yks lämäri. No niin, taisto on tauonnut. Ensimmäinen ottelu TNHL Adventure vastaan Heat City Boilers päättyi 6-3 ja joukkueen parhaaksi pelaajaksi valittiin Aleksi. Onneksi olkoon. Jes, kiitoksia. Miten sä näkisit, oliko tämä vahva yksilösuoritus vai niin kuin olisi joukkue yhtään tukena? Joo, hyvä joukkuepeli oli, että oli vähän noita, vähän oli pujottelukeppejä kaikki, mutta ihan hyvin meni. Kaveri valehtelee, hän oli täysin suvereeni yksin. No, miten me lähdetään seuraavaan peliin? No, tiivis viisikko ja... Nelikko. No niin, nelikko ja painetaan pari pörsää, niin eiköhän me voi. Joo, mä sanon, että lähdetään viive lähdöille. Niin, no, se voi olla vähän, että äät ottaa ölppöstä, niin katsotaan, miten tässä nyt menee. Joo, se on sekä viive lähdöt että tulot. Eniten viehättää taas lajin helppous. Et mitä tää oli? No paljon. 7-3 tää tämä. Meidän peli, ihan huikeeta. Ihan huikeeta. Mä sanoisin, että vahvoi yksilöihin perustuu tää meidän. Ja nyt me lähdetään hoitaa semmonen asia, että huomisen nesteytys pitää hoitaa kuntoon. Ehdottomasti. Palataan. Siihen lähdetään. Eteenpäin. Tervetuloa tänne Grönbackan kulmaukseen ja meillä haastattelussa toistaiseksi paras pelaaja Ville Marley. Hei! Oletko sanoa? Hei, meillä haastattelussa. Mitä meni peli? Kiitos, joo. Ensinnäkin niin mahtavaa, että päästiin mukaan. Käsitykseni mukaan kutsuturnaus ja vain sopivimmat valitaan tänne. Nimenomaan. Ja
peli mihin osallistuttiin oli tuota joukkueen voittaja ilman muuta. Kyllä. Hei, pikkasen meidän on aikataulu tiukka, eli painoitte suoraan Oulusta kentälle. Miten matka meni? Joo, se oli oikeastaan se, että miten se meni näin hyvin, niin lähti siitä, että valmistautuneen peli onnistui ihan nappi. Et me lähdettiin sähköautolla painaa vähän liian myöhään ja tauotta painettiin. Vaihdettiin pelikamppeja sitten autossa ja kun kiekko tippui jäähän, niin me oltiin suoraan siihen aloituskiekkoon sitten. Kapteenilla oli pelisilmä, se laittoi koko meidän jengi sitten avaukseen siihen ja lähdettiin siitä pyörittämään ja lopputulos sitten oli meille kunniakas. Erittäin hieno voitto ja itse pääsit laittaa kans vähän verkkoa niin sanotusti tötterölle, niin miltä tuntui laittaa maaleja Pipolätkän rukatapahtumassa? Se oli ura ensimmäinen, että kyllähän se jää niin ikuisesti tuonne verkkokalvoille, mutta kyllähän se oli niin joukkue rakensi sen ja syötöt tuli lapaa, ei sen tarvitse itse laittaa vähän niin melaa siihen asentoon, tästä lähtee ja muistaakseni yläpeltiin meni. Aivan oikein. Kiitoksia Ville Marley. Kiitos sulle ja hyvää illan. Kiitos. Mitä on tapahtunut? No, sika-osasto on niin kuin normaalisti peli menossa ja kylmä on kuin Siperiassa, mutta ei mitään. Mennään pelaan hoki. Hyvää hoki. Hoki on hoki. Come on! Kape sana, hoki on hoki. Onko laillista? Ei. Onko siiste? On. Poliisi katsoi, niin tää on siis suljetulla alueella ja luvallisesti tehty homma, että emme missään julkisella tiedä kuljeta. Ei kuljeta, eikä olla takakontissa kyydissä. Tuolla etupulpetti istuu. Kaikilla on komiat pipot kumminkin siellä. Hyvin näkyy pipojen tupsut ja pipolätkää. On tää kyllä huikea reissu, huikea turnaus, hyvä yhteishenki, vaikka kaikki on kiinni, niin silti mun mielestä oikein hyvä meininki. Kaikki on vähän erilaisia, erityylisiä ja silti me pärjätään ihan kivasti. Joo, siis me ollaan pelattu ihan hyvää hokia, niin sanotaan paremmin kuin olisi ikinä odottanut. Kyllä. Ihan loistavaa. On huikea matka ja meillä tässä. Ennen kaikkea kaikki pysynyt ehjänä ja kukaan ei ole kuollut eikä loukkaantunut. Ja sanotaan, että jopa jälkipelien jälkeen kaikki on kehissä. Kyllä, vaikka välillä on pikkasen mennyt hairahtua tieltä, mutta... No osa porukasta hairahti tieltä pahastikin, mutta... mutta sitten ollaan taas kaikki kehissä ja kaikki menossa kentällä. Kyllä, juuri näin. Oh!
Mäkin 2-4, jes. Meillä on tuolla puolella jallua, kulkee käymään vaan. Seuraatkaa teittistä. Kohta voitto tuli meille. Hienoa! Hienoa miehet! Ja naiset! Me ollaan voitettu tää peli! Henkka sukeli. Henkka, miltä nyt tuntuu? Ja ok, tuli tehty ihan hyvä ilmalentokin. Eka pari toloppaa siihen ja siitä sitten pienet ilmaveivit. Tosi vaan itelle. Täällä Elisa Viiden Viaplay-haastattelussa maalintekijä ainakin edellisessä pelissä Visa Kinnunen. Miten itse näet niin kuin viimeisen runkosarjapelin, niin oliko niin kuin lähinnä joukkueen voitto vai oliko ihan yksilösuorituksia? Täällä täpötään osin Hakametsä. Jari Järvi, lähdetään puoliväliä peliin. Miltä tuntuu? No siis tää on niin kuin edelleen hämmästyttävä tilanne, että joukkueen etu edellä ja pystytään vaikuttaa paljon. Paljon vaihassa. Fan, do all I can.